Minun tuli mieleeni eräs Raamatun sana, kun minä katselin tätä kuulijakuntaa ja minä huomaan ilokseni, että täällä on tavattoman paljon tähän väkeen nähden nuoria ihmisiä tänä iltana. Ja minä oikein semmoisella sydämen lämmöllä ja rakkaudella, niin minä rakastan lapsia ja nuoria poikia ja nuoria tyttöjä, nuorukaisia ja nuoria ihmisiä. Minä näen niitä kadullakin, niin minä voi olla ihailematta, kun nuoret ihmiset menee ja tulee tuolla kadulla. Ja minä sielussani toivomalla toivon niille vain kaikkia hyvää. Ja minä tiedän, että jos nuoret ihmiset elämässään, nuoruudessaan, eivät löydä Jeesusta, eivätkä pelastu, niin mikä valtava riski näillä ihmisillä on, että jossakin heidän elämänsä vaiheessa voi tulla eteen sellaisia aikoja ja kierteitä, josta sitten ei helpolla enää pääsekään ylös. Nuorihan ei sitä osaa tietysti helposti ajatella, mutta meikäläinen kun tapaa tuhansia ihmisiä joka viikko ja kuulee mitä ihmiset sanoo, ja joka kuukausi 300-400 yksityiskirjettä, missä ihmiset kertoo, mitä heidän elämässään ja kodissaan on, niin alkaa tajuta, mikä merkitys olisi ihmiselle, jos hän nuorena löytäisi Jeesuksen Kristuksen elämän, turvan, tuen, voiman elää sellaista elämää, että onnettomuus ei voi hänen sieluansa ja elämäänsä kohdata. Vaikeuksia voi olla nuorellakin, mutta hän voi selviytyä niistä Jumalan avulla. Ja tuli tämä Raamatun paikka mieleen, niin minä en muista, koska lienen elämässäni tästä puhunut, mutta kyllä siitä pitkä on. Ja se on Saarnaajan kirjan 12. luvussa. Lue se kotonasi, kun menet. Lue se useampaan kertaan. Ja jos et muista sitä nyt tässä näin, niin missä se on kirjoitettu, niin ota mennessä tuolta kasetti, niin se siellä on. Siis Saarnaaja 12. Ja kuuntelepas, miten merkillisellä tavalla tämä kirjoittaja kuvailee ihmiselämää, että ihminen ymmärtäisi mahdollisimman aikaisessa vaiheessa etsiä Jumalaa. Hän aloittaa sen näin. Ja muista luojaasi nuoruudessasi, ennen kuin pahat päivät tulevat. Ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova, nämä eivät minua miellytä. Ennen kuin pimenee aurinko, päivänvalo, kuu ja tähdet, ja pilvet palajavat sateen jälkeenkin, jolloin huoneen vartijat vapisevat, ja voiman miehet käyvät koukkuisiksi, ja jauhojanaiset ovat joutilaina, kun ovat menneet vähiin, ja akkunoista kurkistelijat jäävät pimeään, ja kadulle vievät ovet sulkeutuvat, ja myllyn ääni heikkenee, ja noustaan linnun lauluun. Ja kaikki laulun tyttäret hiljentyvät, nämäkin tyttäret kerran. Myös peljätään mäkiä, ja tiellä on kauhuja, ja mantelipuu kukkii. Ja heinäsirkka kulkee kankiasti, ja kapriisin nuppu on tehoton, sillä ihminen menee iankaikkiseen majaansa, ja valittajat kiertelevät kaduilla. Ennen kuin hopialanka katkiaa ja kultamalja särkyy, ja vesiastia rikkoutuu lähteellä, ja ammennuspyörä särkyneenä putoaa kaivoon, ja tomu palajaa maahan niin kuin on ollutkin, ja henki palajaa Jumalan tykö, joka sen on antanutkin. Sitten elämä ilman Jumalaa, 8. jae. Turhuuksien turhuus, sanoi saarnaaja, kaikki on turhuutta. Siis elämä ilman Jumalaa. Tässä tämä alkoi tämä Raamatun luku. Muista luojaasi nuoruudessasi. Monilla ihmisillä on sellainen käsitys, että kyllähän uskoon tulla pitäisi joskus. Nyt hän teki Suomessa tutkimuksen, kuinka monet koululaisista uskoo Jumalaan. Oliko se 53%, kun sanoi uskovansa Jumalaan? Vai miten se nyt oli? Oliko se jotain näin? No joo. Mutta monilla ihmisillä yleensä on semmoinen käsitys, ja varsinkin nuoremmalla puolella ikää, että ei nuorena voi tulla uskoon. Että nuoruus kuuluu maailmalle, se kuuluu maailman riennoille, maailman elämälle, maailman huvituksille. Että sitten joskus vasta vanhana
Sitten vasta voisi ajatella uskoon tulemista ja taivasasioita ja pelastusta. Sitten kun on niin vanha, ettei enää jaksa mennä tuonne maailman menoihin, kun istuu keinutuolissa siellä ja keinu rauhassa ja ei ole mitään kiirettä ja kansaneläkekin tulee ja työeläke, niin sinä sitä sitten voi vain virrenpätkän laulaa ja ajatella Jumalaakin. Monet ajattelee tähän tyyliin, mutta Jumala on asiasta aivan toista mieltä. Jumala on monissa asioissa toista mieltä meidän kanssamme asioista. Ja pelastusasiassakin Jumalan sana sanoo muista luojaasi nuoruudessasi. Nuoruudessasi. Ja sitten Jumala perustelee, minkä tähden nuoruudessa pitäisi etsiä Jumalaa. Me luimme täältä tällä tavalla. Ennen kuin pahat päivät tulevat ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova, nämä eivät minua miellytä. Ennen kuin pahat päivät tulevat. Ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova, nämä eivät minua miellytä. Ennen kuin pahat päivät tulevat. Nuorelle neitoselle ja nuorukaiselle, hänelle ei tosi asiassa ole vielä tässä maassa pahoja päiviä tullut. Tietysti yksi ja toinen joutuu kärsimään kotooloissa, jos on alkoholisti isä ja vielä jos on alkoholisti äitikin. Ja se koti on riitainen ja jos vielä itsekin on sairaloinen, niin silloin joutuu ilman omaa syytänsä jo ehkä moni nuori kokemaan pahoja päiviä. Mutta nyt kun on kysymys ihmisen henkilökohtaisesta valinnasta näistä asioissa, johon hän itse voi vaikuttaa, niin ennen kuin pahat päivät tulevat ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova, nämä eivät minua miellytä. Rukousjonoissa harva se kerta tulee tuohon, saattaa tulla joku nuori nainen, aivan vielä lapsen näköinen. Mä kysyn, mitä sinä odotat? Minä haluaisin kohdata Jumalan. No miksi? Minulla on niin vaikeata. Mitä sinulla on? Mieheni on jättänyt minut. Entä lapsi? Se on minun kanssani. Mutta minusta tuntuu, että minä en jaksa elää, jos en minä saa Jumalalta voimaa. Ja sitten minä olen sen lisäksi, minä olen vielä sairaskin. Ja kun minä katson ihmistä, melkein lapsi, lapsen kasvot, lapsen vartalo. Ja nyt on tullut jo sellaiset päivät, joista hän sanoo, että ei nämä päivät minua miellytä. Miten se näin meni? Miten se tällä tavalla meni? 2, 3, 4 vuotta sitten tapasin nuoren miehen, joka lupasi ummet ja lammet, melkein lupasi tähdet vetää alas taivaalta. Lupasi kämmenellä kantaa melkein. Sanoi, että eihän sinun tarvitse mitään, kuule. Iltasella me vaan yhdessä, minä sulle laulelen ja sinä leivot pullaa. Että kuule, meillä on niin mukavaa. Ja minä rakastan sua myötä ja vastakävessä. Kuule, sä oot maailman suloisin tyttö. Sä oot suorastaan prinsessa, sä oot niin suloinen. Minä en ikinä voisi ajatella, että kukaan tekisi sulle pahaa. Ja jos joku tekisi, niin minä uraisin elämäni sinun puolestasi, jos joku yrittäisi rikkoa jotakin sinussa. Ja vannottiin vielä jonkun papin edessäkin siellä jossakin juhlavassa paikassa, että uskollinen! Myötä ja vastamäessä, käymisissä. Miten se nyt näin on mennyt lyhyessä ajassa? On tullut jo pahat päivät. Miksi ne on tulleet? Elämän Herra Jeesus Kristus ei saanut hallintavaltaa sydämessä. Elämän Herra ei saanut ohjata ihmislapsen elämää, vaan jotkut muut vieraat voimat ja vallat ohjasi ihmisen elämää, ja ihminen meni niin kuin eläin teurastettavaksi. Ja kun se kerran menee pieleen jo niin nuoressa vaiheessa ihmisen elämä, sitä on melkein mahdottomuus enää saada täysin raiteille koskaan. Syntinsä voi saada anteeksi ja tekonsa voi saada anteeksi ja rauhan voi saada sydämeen, mutta se elämän kovat koetukset ja koulut ja katkeruudet, mitkä siellä on joutu käymään ja ne seuraukset, mitkä synti elämästä on voinut tulla, niitä ei voi tehdä tekemättömäksi enää.
Mutta ajattelepas, jos olisi palvellut nuori neitonen Jumalaa. Ja nuori mies olisi palvellut Jumalaa. Ja he olisivat yhdessä Jumalan kasvojen edessä etsineet asioita ja kysyneet Herralta neuvoa. Ja Jumalan kanssa lähteneet yhteiselle taipaleelle. Ei olisi tullutkaan näitä pahoja päiviä vastaan. Ei olisi tarvinnutkaan mennä käräjätupaan riitelemään. Ensiksi asumuseroja, sitten käräjätupaan. Tai sitten jos joku muu on syynä, niin mennä käräjätupaan ja pyytää paria kolmia henkilöä todistajaksi, että tuo oli uskoton minulle. Että tuo teki huoruutta, minä haluan eroon tuosta mummosta tai paapasta. Tai Jannusta. Ei tarvisi mennä ollenkaan. Sai siellä onnellista perhe-elämää kotona lastensa kanssa. Kiittää Jumalaa ja olla onnellinen ihminen tässä ajassa. Ja olisi turvassa vielä ikuisuuskin. Mutta siinä on tämä ehto. Etsi luojaasi nuoruudessasi ennen kuin pahat päivät tulevat. Ja joutuvat ne vuodet, joista olet sanova, nämä eivät minua miellytä. Ja kyllä meidän maassa on tänä päivänä sanojia, jotka sanoo, että nämä minun elämäni vuodet eivät minua miellytä. Kyllä niitä on Pirkkalassakin tarpeeksi paljon. Jos vaan menet kysymään ja ne sinulle avautuu, niin ne sanoo varmasti, että tämä ei minua tämä elämä miellytä. Mutta mitä sille teet, kun se on mennyt kierteeseen? Siinä olisi yksi ratkaisu, saada syntinsä anteeksi. Mutta tehtyjä asioita, niitä ei voi poistaa. Ei Jumalakaan niitä poista, mutta Jumala vaan antaa anteeksi, jos ihminen tulee hänen luoksensa. Ja täällä sanotaan, ja pilvet palajavat ja sateet sateen jälkeenkin. Pilvet palajavat ja sateet sateen jälkeenkin. Tarkoittaa sitä, pilvet, murheet, tuli. Mutta murheet tulee murheitten jälkeenkin. Sateet kyyneleet tuli, mutta uudet kyyneleet tulee kyyneleitten jälkeenkin. Muistappa tämä asia. Sitten täällä sanotaan syitä, miksi pitäisi etsiä Herraa ajoissa. Ennen kuin pimenee aurinko, päivävalo, kuu ja tähdet. Nimittäin päivänvalo, aurinko, kuu ja tähde, ne kuvaa niitä elämänvaloisia ajatuksia, mitä ihminen vielä pystyy ajattelemaan, ymmärtämään, toimimaan. Mutta kun ihminen tulee vanhemmaksi, se on elämänlaki, sille ei mahda mitään. Eräänä päivänä ihminen vanhenee, jos ei ole joutunut lähtemään pois. Verisuonet kalkkiit, nuo ajatusmaailma himmenee, sielumaailma himmenee. Ei pysty, yksinkertaisesti ei pysty enää ajattelemaan selkeästi kaikissa asioissa. Vaan se menee vain semmoista totuttua rataansa elämä hiljalleen, eikä voi ottaa enää uutta. Ei pysty yksinkertaisesti. Pimene auringon valo, kuu ja tähdet. Tämähän on elämän laki. Emme me sitä voi muuttaa. Se on ja se on sellainen. Mutta ennen tätä aikaa pitäisi etsiä Jumalaa. Silloin kun voi itse terveesti ajatella, itse voi harkita, itse voi lukea Jumalan sanaa, itse voi ottaa asioista selvää, itse voi mennä ja itse voi tulla. Silloin tulisi etsiä yhteyttä elävään Jumalaan. Se on Raamatun opetus. Ja sitten tässä kerrotaan vielä tällaisia asioita. Jolloin huoneen vartijat vapisevat. Siis ennen sitä aikaa, jolloin huoneen vartijat vapisevat. Tämähän on se huone, ja huoneen vartijathan on nämä. Jos mikä vaara tahansa uhkaa tätä, on kaatua, tai joku on kaatumassa päälle, vartijat on heti vastassa. Heti varjelemassa tätä taloa vaan, että ei tälle tapahdu mitään vahinkoa. Nyt Jumalan sana sanoo, että ihminen ymmärtäisi, että ajoissa pitää etsiä Jumalaa ennen kuin huoneen vartijat vapisevat. Siis ennen kuin tulee se aika, jolloin kädet alkaa panna tätä rataa. Pitää pelastua. Tämä on niin selvään kirjoitettu tänne, ettei kukaan voisi erehtyä ja jollakin tekosyllä keplutella, että kyllä minä sitten joskus vanhempanakin. Jumala on napannut tänne merkit, että ennen kuin nämä merkit tapahtuu ennen sitä aikaa. Ja sitten sanotaan, ja ennen kuin voiman miehet käyvät koukkuisiksi.
voimamiehet, ne on nämä ihmisen nämä jalat. Toisillahan nämä on melko nopeatkin. Lasse Virenilläkin taitaa olla aikalaiset ja Vainiolla. Mutta ennen kuin ne käy koukkuisiksi, reuman runtelemaksi, ei tahdo pystyä kävelemään, liikkua enää, ei lyhyitäkään matkoja. Ennen sitä aikaa ihmisen pitää etsiä yhteyttä elävään Jumalaan. Ja vielä tässä sanotaan tällä tavalla. Ja jauhaja naiset ovat joutilaina, kun ovat menneet vähiin. Jauhaja naiset ovat joutilaina, kun ovat menneet vähiin. Mitäs ne semmoiset jauhajanaiset on? Ne on nämä. Nämähän ne jauhaa tässä aamulla puolen päivän aikaan iltapäivällä ja joskus jotkut jauhaa vielä iltajauhotkin näillä. Mutta tässä sanotaan, että ennen kuin ne on mennyt vähiin, pitää etsiä Jumalaa. Ja tos, kun Jumalan lapsi tulee onnelliseksi ja pelastuneeksi, niin sehän tietysti hymyilee, totta kai kun sydän on täynnä riemuja ja onnea. Siihen aikaan ei ollut tekohampaita, kun Raamattu kirjoitettiin. Saattoi olla vain yksi piikki tuossa noin ja tuolla toinen piikki. Ja ne karttoi hymyilemistä sen ajan ihmiset, kun hampaat oli lähtenyt. Ne oli niin vihaisia näköisiä kuin mulipää, semmoiset mörköhärät. Vaikka ei ne ollutkaan vihaisia, mutta kun ei ne voinut hymyillä, kun jauhoja naiset oli pois, kun muutama piikki oli tuolla. Ja nekin ristissä joskus. Pitää nyt etsiä Herraa ennen kuin jauhoja naiset ovat menneet vähiin. Minä kerran Kotkassa puhuin tästä, siitä on aikaa jo 30 vuotta. Muistaakseni se oli Kotka. Siellä oli ollut kokouksessa joku pikku poika vai tyttö. Ja maitohampaat oli juuri ruvennut irtoamaan. Ja hän kuunteli niin tarkasti. Ja sitten kun kokouksen loppuosa tuli, niin hän tuli sinne esille ja halusi pelastua. No siltä oli joku kysynyt sitten, että no miten sinä nyt noin nuori elämäsi Jeesukselle annoit? Niin se sanoi, se setä sanoi, että pitää tulla uskoon ennen kuin jauhoja naiset on mennyt vähiin. Joo, maitohampaat. Ei tiennyt, että olisi toiset vielä tulossa, että olisi pikkuisen voinut vielä riskeerata. Mutta ei riskeerannut päivääkään, vaan antoi heti elämänsä Herralle, ennen kuin jauhoja naiset menivät vähiin ja olivat joutilaina. Se oli viisas ratkaisu, eikö totta? Kaikilla ei ole näin viisasta ratkaisua, kuin tällä pienellä tytöllä oli siinä kokouksessa. Sitten tässä sanotaan vielä, ja akkunoista kurkistelijat jäävät pimeään. Jokainen käsittää, mitä nämä akkunoista kurkistelijat on. Sehän on tämä meidän näkömme. Täältähän sitä ikkunoista katellaan. Ja täältä on aika mukava katella. Riippuen, mitä katselee kulloinkin. Minä tänään minun vaimoani vähän syytin, ei naisväkiä saisi kyllä syyttää, eikä omaa vaimoansa ollenkaan missään tapauksessa. Mutta kun me istumme siinä ja kun meiltä on siitä mukava näkö sinne järvelle, niin mä sanon, että kuule Linne, minusta tuntuu, että sinä et oikein tuon kauniin luonnon päälle ymmärrä mitään. Ja kun me ajellaankin tuolla, siellä on järviä, siellä on vuoria, siellä on laaksoja, rinteitä, koivikoita. Ja mun mielestä sinä et koskaan oikein hurmaan ole, sanota, voi kun on kaunista. Ja on samat silmät kuin mullakin. Mä voi, mutta se voi johtua siitä, että kun sen lapua on savikolla kasvanut, niin se on kasvanut jo se henkikin semmoinen tasainen noin vaan. Niin kuin lapua ja limingan niityt ja lakeudet isossa kyrössä, niin eipä siinä oikein sitten tullut huomanneeksi, että täällä nyt on muutakin maailmassa, ei vaan tasassa. Ennen kuin akkunoista kurkistelijat ovat jääneet pimiään. Se näyttää tulevan sellainen aika tässä yhdelle ja toiselle elämässä, että sitä hiljalleen vaan hämärtyy ihmisen silmät. Mutta Jumala tahtoo, että niin kauan kuin ihmisellä on näkö vielä tallella, hänen tulisi tulla uskoon. Joskus tapahtuu kyllä niin, että joku vanhempi ihminenkin pelastuu, jolla on jo huono näkö, ettei tahdo nähdä. Mutta ajattelepas, jos vanhempana ihminen tulisi uskoon, eikä oikein jaksaisi nähdä enää edes silmälaseillakaan. Kuinka hankala se olisi sitten olla pelastettuna. Tekisi mieli lukia Raamattua ja Jumalan sanaa ja katsoa, että mitä se minun ylkäni oikein minulle kirjoittaa tässä rakkauskirjeessä. Mutta kun ei näin.
Ja jos sitten sanoo jollekin nuorelle, talonpojalle tai tyttärelle, joka on vielä kotona, luepas vähän mummolle Jumalan sanaa tai paapalle, kun en mä itse oikein näe. Niin vastaus, ei mulla ole aikaa, lue itse. Kuinka harmillista se olisi. Eikö se ole paljon suloisempaa, kun voi itse avata Raamattunsa, omilla silmillään lukea, itse tarkistaa, että asia on juuri näin, kun on kerrottu. Ja ottaa selvää, mitä minulle kuuluu ja mitä Herra haluaa minulle sanansa kautta sanoa. Ennen kuin akkunoista kurkistelijat jäävät pimeään ja kadulle vievät ovet sulkeutuvat. Kadulle vievät ovet sulkeutuvat. Tulee se aika, että ei tahdo kuulla. Mitä sä sanot? Sano vähän kovempaa kuin mä kuullut. Jo keneltä tahansa voi kuulo heiketä. Ja ne sulkeutuu vaan nuo ovet. Ei auta, vaikka panhan tänne ne laitteekin, joka panoo välistä. Sitten ruuvataan noin. Ei sittenkään tahdo kuulla. Ei sille mitään voi. Mutta ennen kuin tämä aika tulee, tulisi etsiä Jumalaa, niin sanoo Raamatun sana. Sitten sanotaan täällä ja noustaan linnun lauluun. Noustaan linnun lauluun. Oletteko te huomanneet sellaisen asian, että vanhat ihmiset ei tahdo aamulla pysyä sängyssä? Vaikka ne on jo eläkkeelläkin ja ne luulisi, että nyt mielellään makailee vähän pidempään, kun on pitkän päivätyön tehnyt, mutta mitä vielä, ne rupeaa jo 5:ltä kukkimaan siellä ja kolistelemaan hellan ringeillä siellä ja keittelemään kaffia ja nuorempi väki nukkuu siellä, mutta ei vaan siellä, ne kuukehtelee siellä. Ne nousee linnunlauluun, ei vaan tahdo uni enää vanhalla aamulla riittää. Ja ajattelepas, kuinka pitkäksi ihmisen aamu voi tulla. Toiset nuorempi väki nukkuu. Lasten lapset nukkuu, pitää herätä ylös eikä saa unta jo tuolla 4-5 aikaan, auringon nousun aikaan. Siinä hiljaa kääpötellä sitten tai maata ja kulutella aikaansa. Ei pysty laulelemaan, kun toiset nukkuu eikä osaakaan ehkä. Ei osaa lukia Raamattuakaan, kun ei oikein kunnolla näe. Eikä tiedä oikein mitä tekisi, kun oikein työtäkään ei ole. Niin se on aika pitkät ne aamut siinä tällaisella ihmisellä, joka on noussut linnun lauluun, eikö ole? Niitä on ehkä vaikea joskus ymmärtää, mutta ne vaan nousee linnun lauluun. Mutta ajattelepas, jos nämä olisi pelastuneita nuoruudessa nämä ihmiset, jotka nyt ovat vanhoja. Vaikka ne herääkin aamulla linnun lauluun, niin ne aamutunnit ei tulisi pitkäksi pelastettuna. Voisi ylistellä Herraa, kiitellä Herraa. Siunailla perheenjäseniä, jotka on tuossa, ja siunata niitä, jotka on tuolla, ja siunailla lastenlapsia, jotka nukkuu tuolla. Rukoilla kaukaisempia, jotka on poissa kotoa. Rukoilla lähetystyössä olevien puolesta. Rukoilla, että Jumala antaisi herätyksen puheella siinä Herran kanssa. Ei huomaakaan, kun 2 tuntia on mennyt, humpsis! Ja nuori emäntäkin on jo kahvin keitossa siellä. Ja nuori emäntä, kun sieltä tulee, niin keittiöön tai mihin, siellä on tämä vanha rouva, niin hymyilevänä siellä. Huomenta, Jeesus, siunatkoon sinua. Ei olekaan siellä äkäisenä ja ärtynyt. Tässä talossa voi päästä ylöskään aamun silloin. Lepposena ja hymyilevänä ja suloisena kuin yön haltijatar siellä. Koska sydämessä on rauha ja on Herran kanssa jo puheltu tässä aamulla ja taivas on antanut jo oman annoksensa tänne sydämeen. Miten toisenlainen se vanhuus voisi ollakaan, jos nuorena olisi pelastunut? Nyt sen sijaan Suomessa, kun ei tahdo vanhojen ihmisten aika kulua, niille järjestetään vanhojen hyssyt. Tuolla oli suuri ilmoitus Helsingissä, vanhojen hyssyt. Se tarkoittaa siis, että kaikki semmoiset eläkkeellä olevat mummot ja paapat, sedät ja herrat ja herrojen herrat, niin ne saa iltapäivällä tulla sitten ja siellä on vanhojen hyssyt, siellä soitetaan vähän, on niin kuin harvempaa, ei panna niin kuin rataa, niin kuin nämä rokkarit, mutta hyssyt noin mukavasti. Ja vanhojen iltapäivätanssit ja iltapäiväkaffit ja pinkokin sitten. Tuolla Pohjanmaalla tässä joku vuosi sitten siellä oli niin valtava pinkoherätys, ennen kuin tämä uusi herätys tuli, niin siellä oli pinkoherätys. Ne ajoi
pitäjän jälkeen linja-autot ja keräs kaikki eläkkeellä olevat mummot ja paapat nuorisoseuran talolle ja sitten ne pelas pinkua sieltä ja kun joku sai sieltä sitten kahvipaketin, kun sit... Joo. Ja tuli kotiin ja se vielä voitti kahvipaketin. Ja se oli voinut maksaa 150 markkaa. Ja toisten eläkerahat loppui jo 15 päivää ja 15 päivää sitten piti jotenkin kurnalla eteenpäin, kun pinkoherätys oli vienyt ne eläkerahat. No mutta ymmärtäähän sen tietysti, kun aika tuli pitkäksi, niin pitihän sitä pelata. Ja pelihimu on semmoinen himu, että minä tiedän sota-aikana rintamalla, kun korttia pelattiin yöt ja päivät siellä, niin siihen tulee hirmuinen himo. Ja näkyy tulevan vielä siviilioloissakin. Ei tarvitse ollenkaan surra, miten saan aikani kulumaan, jos on nuorena pelastunut. Se on aivan varma asia. Elämä tulee olemaan niin rikasta, niin yltäkylläistä sisäisesti, että on oikein suloinen elää vanhuskin. Eikä tarvitse tuntia sitä, että minä olen yksinäinen ja minut on hyljätty ja minut on unohdettu ja minusta ei välitä kukaan mitään. Ei pelastetun ihmisen aika tule pitkäksi. Sillä niitä on aina 4 koossa. Isä, poika, pyhä henki ja sitten tämä pelastettu ihminen. Ja kyllä silloin aika kuluu totta totisesti. Kuluu aika, kun Jumalan rakkaus ja Jumalan lämpö täyttää sydämen ja Jumalan elämä. Pitää ajoissa etsiä Jumalaa, ennen kuin tämä tällainen aika tulee ihmiselle. Sitten täällä sanotaan, että laulun tyttäret hiljentyvät. Mä muistan ennen kuin maaseudulla pidettiin kokouksia ja mulla oli aina iso pinkka laulukirjo ja mä tarjosin sitten näin ihmisille lainaksi, että saa laulaa. Niin usein ne sanoi näin, kiitos vaan, mutta en mä enää pysty laulamaan, mun ääneni on ihan mennyt jo. Sitten joku saattoi sanoa, mutta nuorempana minä olin kova laulamaan, että minä lauloin oikein kuorossakin. Vähän niin kuin silmä kirkastui, kun muisteli sitä nuoruutta. Minä laulan oikein kuorossakin. Mutta en mä enää nyt, mut on niin mennyt nyt tuo ääni. Ja kun hampaatkin on vähän, niin on niin vaikea laulaa. Laulun tyttöret hiljentyvät. Sitten sanotaan peljätään mäkiä. Peljätään mäkiä. Mitä pelkäävistä mäessä on? Mäkiä pelätään. Istuta aina vähän ja seisahtaa vähän. Mun ottaa niin sydämestä niin. Älä kävele nyt niin lujaa. No nyt se jo helpottaa. Nyt voidaan vähän taas mennä. Monennessako kerroksessa te asutte? 4. Onko sinne hissi? Ei ole. Mä en nyt oikein piittaisi tulla, kun mun on vähän vaikea kävellä noita rappusiakin. Peljätään mäkiä. Kun täällä on joku semmoinen laitos täällä näin, joka ilmaisee, että tämä on vähän raskasta tämä nouseminen näitä ylös. Mutta pitäisi tulla ennen tätä aikaa, uskon. Tiellä on kauhuja, mantelipuu kukkii, hiukset on tullut harmaaksi. Heinäsirkka kulkee kankiasti, rupeaa tulemaan kumaraiseksi ja reuman syömäksi. Kapriisin nuppu on tehoton, ei tehoa lääkkeet enää. Joskus joku sanoo, että minulla on 16 erilaista lääkettä. Joku sanoo, että minä niin usein käyn lääkärissä ja terveyskeskuksessa. Minulla on niin iso kasa lääkkeitä kaapissa. Mutta hyvä tohtori, ei ne oikein auta. Eikö tohtori voisi kirjoittaa jotakin uutta lääkettä? Täällä sanotaan, että se on tehoton. Se on tehoton. Tulee päivä, jolloin ei löydy minkäänlaista lääkettä, vaikka minkälainen professori kirjoittaa, niin ei vaan parane. Tulee semmoinen aika vastaan jonakuna päivänä. Hetken se kipu voi huumata pois kuin huume, mutta se ei vaan lähe pois. Jos kyllä aikanaan, jos on hoidettu ja terveet elämänmenot, niin on voinut korjata. Ja näin monia muita asioita täällä sanotaan. Ja sitten sanotaan tuo surullinen asia. Valittajanaiset kiertävät kaduilla. Tarkoittaa sitä, että ihminen on lähtenyt tästä elämästä, siirtynyt iankaikkisiin majoihin. Toiset, jotka oli pelastuneita, meni kotiin Herran luokse. Kääntymättömät menivät alas tuonelaan. Ja valittajanaiset hautajaissaattoe käveli kadulla hiljalleen kohti kalmistua. Ja Raamattu sanoi, ja ihminen meni iankaikkiseen majaansa,
ja hänen elämänsä tarina oli täällä päättynyt. Ja sinne Tarvaa, joka nyt olet nuori tänä iltana, kuinka nopeasti ihmiselämä menee. Se on niin kuin sukkula kankurin kädessä, sanoo Raamattu. Elämä menee niin nopeasti ohitse. Minusta tuntuu, että se on vaan niin kuin muutama päivä, kun minä olin pieni poikainen tuolla Alahärmässä. Ja nyt minä olen jo yli 60 vuotta vanha. Ja se tuntuu, että mä oon mennyt niin kuin minä olisin vaan unta nähnyt tästä elämästä. Se tuntuu, se on vaan kadonnut. Mä en tiedä, mihin se katosi, mutta se katosi vaan. Se meni vaan. Eikä yhtään saa kelahtua takaisinpäin yhtään päivää. Mankalla saa sentään jotain laulua, kun on hieno laulu ja se loppu kesken, niin kelaa vaan, niin se saa laulutta uudestaan. Mutta elämää ei voi kelata takaisinpäin. Se menee aina eteenpäin. Tahtoo tai ei, se menee aina eteenpäin. Ja kun se menee äärettömän äkkiä, se menee läpi. Siksi on etsittävä Jumalaa. Ja etsittävä Jumalaa ajoissa. Ja sinä et arvaa, kuinka monilta sairauksilta ihminen voi säästyä, jos hän nuorena pelastuu. Nimittäin monet sairaudet, mitä ihmisillä on, johtuvat monista vääristä elämäntavoista ja vääristä asenteista. On aivan varma, että jokainen, joka nuorena alkaa käyttämään alkoholia, on 100-prosenttisen varma asia, että se ihminen tulee myöhemmässä vaiheessa sairastumaan. Ihmisellä tosin on 25 miljardia aivosolua täällä, se on melkoinen määrä. Ja niitä kuolee joka päivä. Mutta ne, jotka alkaa nuorena käyttämään alkoholia, niin se tapahtuu nopeasti siellä näiden aivosolujen kuoleminen ja kuoleminen, kuoleminen ja kuoleminen. On monia muita asioita, maksat ja monet muut ja hermosto, jotka kärsivät siitä. Jos ihminen elää epäsäännöllistä elämää, valvoo iltayöt myöhään, lyhyt nukkuma-aika, pitkät päivät, on 100-prosenttisen varma, että se ihminen sairastuu. Sitten monia muita asioita. Jos ihminen on pelastumaton, että hän on usein vihainen, suuttuu, jokainen suuttumus nostaa joka ainut kerta aina verenpainetta vähintään 20 pykälää. Se nousee. Voi nousta enempikin, mutta se laskee taas sitten, kun tasaantuminen tapahtuu. Mutta joka suuttumisessa ihminen aina vaurioittaa itseänsä. Aina vaurioittaa itseänsä. Katkeruus, jota jos ihminen kantaa, niin se vaikuttaa ihmisessä ainakin 10 eri kohtaan ihmisessä. Vaikuttaa katkeruus ja viha, josta on myöhemmässä vaiheessa seurauksena määrätynlaiset sairaukset ihmisen ruumiissa. Ei tämä niin terästä ole tämä ruumis. Tämä on erittäin heikon rakennelma tämä ruumis. Ei tämä ole terästä. Ja siellä on äärettömän hienot mekanismit tuolla sisällä. Ja jos niitä jatkuvasti rikotaan, jatkuvasti särjetään, jatkuvasti ruhjotaan, jatkuvasti murjotaan, niin eräänä päivänä yksi ja toinen kohta pettää. Ja kun se kohta pettää, niin se vaikuttaa toiseen kohtaan, että sekin rupeaa pettämään. Ja yksi ja toinen sairaus astuu ihmisen elämään. Jos täällä on ainainen ristiriita ihmisen sisäisessä maailmassa, ainainen ristiriita. Aina aamulla pitää olla tympiällä päällä. Vihaisena joskus mennä nukkumaan, tympeentyneenä mennä nukkumaan. Tympeentyneenä olla työpaikalla tai poistua sieltä. Olla ihmissuhteissa. Katkera tuota kohtaa, minä en ikinä anna tuolle anteeksi. Minä en ikinä unohda, mitä se on minulle sanonut. En koskaan unohda. Ja odottaa, että kun sille kostettaisiin vielä. Ja kun sille huonosti käy, niin ajattelee, että no hyvä on. Tota minä olen odottanut, että sille tuolla tavalla käy. Ja kuule, kun tämä kaikki velloo ja velloo kiireestä kantapäähän ihmisen elämässä. Milloin vähempi, milloin enempi. Mutta kun pannaan vuosi toisensa jälkeen. Siitä on seurauksena lukematon määrä erilaisia sairauksia. Se on lääketieteellisesti todistettu tosiasia. Jos ihminen pelastuu nuorena tyttönä ja ihminen pelastuu nuorukaisena ja hänelle tulee sisäinen rauha, lepo ja sopusointu sielujen maailmaan. Hän on onnellinen, hän on iloinen, hän on vapaa, hän elää myötä. Hän ei näe kaikkia ympärillä olevia vihollisia, eikä petoina, eikä rosvoina, vaan hän elää myötä elämää, nauttii elämää.
elämässä, Jumalan yhteydessä, sisäinen elämä on puhdasta. Oma tunto on puhdas, rauha Jumalan kanssa. Ja niin pitkälle kuin se hänestä riippuu, rauha ihmistenkin kanssa. Niin onhan aivan selvää, että nämä ihmiset pysyvät terveempänä puolta kauemmin kuin ne äsken kerrotut ihmiset. Sehän on ilman muuta selvä asia. Koska kaikki elämän myönteiset olosuhteet, jotka Jumala vaikuttaa sisimmässä, myötä vaikuttaa sen, että ihminen voi hyvin. Voi mikä arvaamaton siunaus siitä on ihmiselle tässä ajassa ja ikuisuudessa, jos hän on Jumalan lapsi ja on pelastettu ihminen. Nyt aika on rientänyt, tässä talossa ei saa olla niin kauan kuin siellä teidän talossa Saalemissa saa olla. Nyt me päätämme tämän jakson kokouksestamme tähän ja rukoilemme yhdessä Jumalaa. Ja minä niin sydämen hartaudella toivoisin, että sinä tajuaisit, miten kallisarvoinen asia on ottaa Jeesus Kristus vastaan, saada syntinsä anteeksi, kokea uudesti syntyminen ylhäältä, saada varmuus siitä, että minä olen Jumalan lapsi. Vaikkei tämä aika olisi näin levotonkaan kuin se on ja mihin se on menossa, niin siitä huolimatta on kallisarvoinen asia olla uskossa. Mutta jos me ajattelemme tätä aikaa, niin voi kauhistus, mikä se lieneekään. Ajattelepas, minkälaiset ajat meille on tulossa. Muutama vuoden kuluttua EEC-maissa on 23-25 miljoonaa työtöntä. Suuri osa nuoria ihmisiä. Mitkä levottomuudet, mitkä kahinat, mitkä katkeruuden, mitkä vihan purkaukset, mitkä mielenosoitukset, mitkä väkivaltaisuudet, mitkä kaikki muut siihen liittyy. Ja koko ajan kansojen johtajat suuvaahdossa joka ikinen päivä puhuvat sodan uhasta, atomisodan uhasta. Ja niin edespäin, kansakuntien tuhosta. Ja jopa sanovat, että eikä sitä enää perääntyä voikaan rohkein. Ja nyt viimeiset, päätään minä tiesin jo aikaisemminkin, mutta ne on nyt sanottu vasta tässä Euroopasta. Tehtäisiin se kaikkien verisin kenttä. Kumpikaan suurvalta, itä ja länsi, ei haluaisi, että heidän mantereella isketään yhteen ydinaseilla ja neutronipommeilla, vaan että se tapahtuisi Euroopassa. Että meidän ei ole väliä täällä Euroopassa, vaikka meidät pyyhkäistäisiin, ettei rottaakaan jää. Mutta suurvallat, jotka omistaa pääasiassa nämä tuhoaseet, että heidän alueelle ei hyökättäisi, vaan nämä Euroopasta tulisi se kenttä, missä pannaan kaikki matalaksi. Kun näitä kauhun kuvia lueskelee noiden poliitikkojen kirjoituksista ja katsoo TV-uutisista, niin suorastaan järkyttyy, että onko ihmiset menettäneet järkensä sen vähänkin, mitä on ollut. No sehän nyt tulee, sitä me emme voi estää. Mutta yksilöihminen, hän voi pelastaa sielunsa. Se on varma asia. Jeesus sanoo, he voivat tappaa ruumiin, mutta sielua ne eivät voi tappaa. Ja jos ihminen on luovuttanut elämänsä Jeesukselle Kristukselle, hänen sydämensä on puhdassa, synnit on saatu anteeksi, nimi on elämän kirjassa taivaassa, niin hän on turvattu ajassa, kuolemassa ja ikuisuudessa. Ja vaikka elämä päättyisikin jossakin juoksuhaudassa, mutta jos sielu on Jumalan kädessä, niin on tulevaisuus ja on toivo. Oi miten kalliina minä arvioin sieluni pelastuksen. Enempi kuin koko tämä maailma yhteensä kaikki ne aarteineen. Minä annan arvoa sille, että minä olen saanut syntini anteeksi, että minä olen Jumalan lapsi. Jumala yksin taivaassa tietää,
Miten kiitollinen minä olen, että minä tiedän, että minä olen Jumalan lapsi. Nyt me nousemme ylös ja kiitämme yhdessä Herraa. Palvomme Herra, annamme kunnian Jumalalle, kunnian Jeesukselle, joka rakastaa syntistä ihmistä, rakastaa nuorta ja vanhaa ja keski-ikäistä, rakastaa jokaista luotuansa. Ja kun me seisomme tässä Jumalan kasvojen edessä, ja hänen siunattu pyhä henkensä lepää tämän pienen joukon yllä tänä iltana, niin minä kysyn sinulta, haluatko sinä tänä iltana sanoa, Jeesus, minä haluan pelastaa. Jeesus, minä haluan saada syntini anteeksi. Minä haluan, että minä olen ja pysyn sinun lapsenasi. Jeesus, minä tahdon pelastua. Jos sinä haluat tämän ratkaisun nyt tehdä ja luovuttaa pieni elämäsi Jeesukselle Kristukselle, hän ottaa sinut vastaan ja pyyhkii sinun syntisi pois. Kaikki. Antaa sinulle uuden elämän, uuden voiman, ilon, riemun, ja tulevaisuuden, onnellisen elämän ajassa ja ikuisuudessa. Sano Herralle, minä tahdon, Jeesus, minä tahdon pelastua. Ja nyt minä kysynkin, aivan niin kuin me tapaamme aina tehdä, sinulta henkilökohtaisesti, haluatko sinä nyt luovuttaa elämäsi Jeesukselle Kristukselle tänä iltana? Ja toivotko, että muistamme sinua rukouksin? Niin saat kohottaa kätesi merkkinä, jos haluat, että muistamme sinua rukouksin. Ja haluat tulla Jeesuksen omaksi tänä iltana. Oliko siellä ketään tässä joukossa? Jeesus, siunatkoon sinua nuori mies, ja sinua nuori mies, Jeesus, siunatkoon. Minä en yleensä pakottele ihmisiä tulemaan, minä vain annan tilaisuuden ja kysyn. Siellä oli vielä, Jeesus, siunatkoon siellä. Tehdään sillä tavalla, että sinun asiasi voidaan hoitaa ja sinua voidaan tervehtää ja vielä henkilökohtaisesti oikein sinun kanssasi keskustella, rukoilla jäljestä päin, niin kaikki ne, joilla ei ole pelastusvarmuutta, ja sinä haluat sen saada Herralta, ei minulta, vaan häneltä, niin tulkaa tähän etuosaan, ja minä rukoilen kaikkien puolesta tässä yhtä aikaa. Se on miehen teko antaa elämä Jeesukselle. Nyt Jeesus sanoo näin. Kuuntelepas. Jeesus itse sanoo näin. Sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Sinä tulit nyt Jeesuksen luokse, ja hän ei työnnä sinua pois. Sinä saat jäädä Jeesuksen tykö, ja hän antaa sinun syntisi anteeksi nyt, tässä ja nyt. Sillä Raamattu sanoo, jokainen, joka uskoo Jeesukseen, häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Sinä tulit Jeesuksen luo, uskot, että Jeesus on Jumalan poika, ja hän antaa sinun syntisi anteeksi. Kaikki. Ja nyt. Nyt. Ja nyt me kiitämme yhdessä Jeesusta. Te toiset saatte yhtyä siihen, jotka olette pelastuneita, niin te osaatte iloita siitä, että joku antaa elämänsä Herralle. Kääntymätön hän ei siitä osaa iloita, koska hän on sisäisesti kuollut kuin kivi elämälle. Kiitos taivaallinen Isä, että rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä olet nämä ihmiset ottanut vastaan tänä iltana. Ja sinä annat joka ikisen heistä heidän syntinsä anteeksi. Ja uudesti synnytät nämä ihmiset elävään uskoon. Jeesus, oman suuren, kalliin ja pyhän nimesi kautta, minä jätän, Jeesus, nämä rakkaasi nyt sinun huostaasi. Suo, Isä, minulle se armo, että kerran ylösnousemus aamuna saisin nähdä nämä ihmiset valkoisissa vaatteissa Jumalan luona. Minä en pyydä Jumala mitään muuta palkkaa tässä ja nyt kuin sen, että nämä ihmiset ovat kerran kotona sinun luonasi, rakas Jeesus. Siksi minä jätän heidät nyt sinun armosi sanan haltuun.
Amen.